Kaupunki lähettää 50 000 euron avustuksen Gazaan pormestarin päätöksellä. Minusta tamperelaisten verorahoja ei pitäisi lähettää Gazaan. Tätä Gazaan lähetettävää avustusta, niin sitä on julkisessa keskustelussa rinnastettu Tampereen aiempaan Ukrainaan kohdentuneeseen tukipäätökseen, mutta mielestäni näitä päätöksiä ei voi verrata toisiinsa ja siihen on monia syitä. Ensinnäkin tämä Venäjän aloittama laiton hyökkäyssota Ukrainaan, niin se kytkeytyy merkittävästi myös Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittiseen tilanteeseen ja koskettaa siten myös Tamperetta ja tamperelaisia. Tilanne Gazassa on valitettava, mutta sillä ei ole välittömiä vaikutuksia Suomeen. Toisekseen, Tampereella on ollut pitkällistä yhteistyötä Ukrainan pääkaupunki Kiovan kanssa, mutta tällaisia vastaavia ystävyyssuhteita ei ole ikinä solmittu Palestiinan itsehallintoalueen kanssa. Nyt tämä Gazaan lähetettävä avustus luo samalla ennakkotapauksen kaupungin toiminnan laajentumisesta humanitaarisen avun antamiseen. Tämmöinen humanitaarinen avustustoiminta, niin se ei kuulu kaupungin vastuulle, vaan vakiintuneesti on ollut Suomen valtiovallan tehtävä ja sellaisena se myöskin tulisi pitää. Mielestäni poliittisten päättäjien ei pitäisi tehdä hyväntekeväisyyttä veronmaksajien rahoilla. Kaupunkilaisilta kerätyt verovarat pitäisi käyttää heidän hyväkseen kaupungin lakisääteisistä tehtävistä, kuten koulutuksesta ja sen resursseista huolehtimiseen. Ja tämä verorahojen harkittu käyttö korostuu erityisesti nyt, kun me etsitään säästöjä edelleenkin tiheällä kammalla. Valtuusto ei voi enää vaikuttaa tähän viranhaltijapäätökseen, mutta toivon, että jatkossa tamperelaisten verorahoja suunnataan Tampereelle, ei Lähi-itään. Kiitos.